Hei, tällä kertaa kerron teille todella hyytävän tapahtumasarjan, joka tunnetaan nimellä Hymynaama murhat. Nämä tapahtumat alkoivat 1990-luvulla ja ne jatkuvat aina tähän päivään saakka. Ja ne kattavat ainakin 45 ihmisen kuoleman. Hurjimmat spekulaatiot kuitenkin liikkuvat jopa sadoissa kuolonuhreissa. Lienee tarpeetonta antaa sisältövaroitusta, sillä äskeiset tilastot varmasti antavat osviittaa siitä, mitä on luvassa. Mikäli tuleva video miellyttää, niin tilaathan kanavan ja tykkäät videosta. Näitä asioita tarkkailen, kun mietin, millaista sisältöä tuotan, joten näin voi vaikuttaa, mitä julkaisen. Sitten videon pariin. Aloitetaan esimerkkitapauksella. En tiedä, missä olen. Minulla on todella kylmä. Auta minua. Olen eksyksissä. Nämä sanat kuuluivat Shellyn puhelimesta, kun hän vastasi hänen hyvän ystävänsä Jamesin puheluun joulukuisena iltana vuonna 2016 Pittsburghin kaupungissa. Shelly hyppäsi autoonsa ja lähti ajamaan siihen suuntaan, missä James väitti olevansa. Mutta seuratessaan Jamesin jakamaa sijaintia, Shelly pian huomasi, että James ei ollut siellä päinkään, missä hän luuli olevansa. Hän myös jatkoi puhelua Jamesille ja huomasi pian, että James oli hyvin sekavassa tilassa. Jamesin puheesta kuitenkin selvisi sen verran, että hän oli jotenkin päätynyt keskelle jotakin katua, mutta hänellä ei ollut mitään hajua, miten näin oli tapahtunut. Kun Shelly saapui Jamesin sijaintiin, niin hän huomasi mustan auton, joka oli niin ikään parkkeerattu tien sivuun. Sitten hän näki Jamesin, joka käveli kohti kyseistä autoa. Shelly nousi autosta ja huusi Jamesin nimeä, jolloin musta auto kaasutti tiehensä ja James kääntyi ja tallusteli Shellyn autolle. Kun James nousi autoon, niin hän oli todella järkyttynyt ja kertoi, että oli noin 4 tuntia sitten lähtenyt työkavereidensa kanssa baariin, mutta ei muistanut tästä mitään sen jälkeen. Hänellä oli täydellinen muistinmenetys. Shelly oli kuitenkin huomannut, että James pystyi kävelemään suoraa linjaa, eikä vaikuttanut millään tavalla humalaiselta. Oli siis selvää, että todennäköisesti James oli huumattu. James ei halunnut keskustella asiasta sen enempää, vaan oli koko automatkan vaitonainen. 5 viikkoa myöhemmin James katosi jäljettömiin samanlaisen baari-illan jälkeen, ja vasta yli 1 kuukauden päästä hänen ruumiinsa löydettiin Ohiojoesta, ja hänen kehostaan löydettiin merkkejä sellaisista huumausaineista, joita käytetään usein siappauksien yhteydessä. Hänen kehonsa oli hyvässä kunnossa, ottaen huomioon, että hänen oletettiin olleen useita viikkoja joessa. Hänen kaulastaan löytyi myös kuristusjälkiä. Poliisi kuitenkin päätyi täysin käsittämättömään lopputulokseen ja linjasi, että Jamesin kuolema oli onnettomuus, ja James oli vain onnistunut humalassa tipahtamaan sillalta ja hukkunut. Tuohon siltaan oli piirretty 11 hymynaamaa. On myös muutama muu seikka, jotka tukevat sitä, että Jamesin kuolema ei ollut onnettomuus. Hänen pankkikorttiaan oli käytetty 2 päivää hänen oletetun hukkumisensa ja katoamisensa jälkeen. Ja lisäksi, kuten jo mainitsin, niin hänen ruumiinsa oli liian hyvässä kunnossa,
jotta se olisi voinut olla veden alla useita viikkoja. Kauhistuttava totuus kuitenkin on se, että tämä ei todellakaan ole ainoa tällainen tapaus, jossa henkilö hukkuu ja tapahtuma linjataan onnettomuudeksi vasten todisteita. Kaksi New Yorkilaista tutkijaa huomasivat todella häiritsevän trendin. Heidän nimensä ovat Kevin Gannon ja Anthony Duarte. He huomasivat, että useissa osavaltioissa on kadonnut nuoria korkeakouluopiskelijoita baareista ja löytynyt hukkuneena joesta. Useilla heistä on ollut hukkumiskuolemalle epätyypillisiä vammoja päässään, ja lisäksi heidän verestään on usein löytynyt huumausainejäämiä. Mainittakoon myös, että he kaikki ovat olleet miehiä, ja heidän on kerrottu juoneen todella vähän sinä iltana, jolloin he ovat hukkuneet. Ja sitten se karmivin yksityiskohta. Heidän kaikkien kuoleman yhteydessä on löytynyt hymynaama, joka on joko piirretty siihen paikkaan, jossa heidät on löydetty, tai siihen paikkaan, missä heidät on oletettavasti heitetty jokeen. Joissakin tapauksissa baarien työntekijät myös raportoivat autosta, joka on hitaasti lähtenyt seuraamaan uhria, kun tämä on poistunut baarista. Voiko siis olla, että Yhdysvaltoja terrorisoi sarjamurhaaja, joka huumaa uhrejaan baareissa, huijaa heidät autoonsa ja vie heidät jonnekin, jossa sitten riistää heidän henkensä, jonka jälkeen hän odottaa jonkin aikaa, ennen kuin käy heittämässä ruumiin jokeen löydettäväksi, jonka jälkeen hän on niin röyhkeä, että piirtää hymynaaman murhapaikalle ja siirtyy jahtaamaan seuraavaa uhria. Hymynaama on ainakin omasta mielestäni todella omituinen graffiti, joita ainakaan minä en ole ikinä nähnyt missään. En siis usko, että kukaan niitä huvikseen piirtelee. Vinkkaathan kommentteihin, jos olet joskus nähnyt hymynaamagraffitin. On myös toinen, vieläkin hyytävämpi teoria. Tämän teorian mukaan, koska nämä tapaukset ovat tapahtuneet ympäri Yhdysvaltoja, ja kuitenkin uhrien profiilit ovat hyvin samanlaisia, niin kyseessä saattaa olla jonkinlainen järjestö, joka saalistaa juuri nuoria korkeakouluopiskelijamiehiä, jotka ovat usein suosittuja, ja järjestönsä tunnuksena he piirtävät hymynaaman. Näitä tapahtumia on monia, ja minusta tuntuu, että osa niistä on täysin normaaleja hukkumiskuolemia, mutta osassa on takana jotakin enemmän. Yhtäläisyyksiä on liikaa. Ihmettelen kyllä suuresti myös Yhdysvaltojen poliisin toimintaa, kun he ovat tutkineet näitä hukkumisia. On todella vaikea käsittää, kuinka jonkun kuolema, jolla on ruumiissa merkkejä kuristamisesta ja veressä merkkejä huumausaineista, voidaan linjata onnettomuudeksi. Kerrohan kommentteihin, mitä mieltä olet. Vaaniiko Yhdysvalloissa sarjamurhaaja, jota poliisi ei huomioi millään tavalla, vaikka hän piirtää graffitin aina tekonsa merkiksi, vai onko kyseessä todella vain sarja hukkumiskuolemia? Kiitos videon katsomisesta. Mikäli sisältö miellyttää ja haluat nähdä lisää tämän kaltaisia true crime-videoita, niin tilaathan kanavan ja tykkäät videosta. Tarkkailen varsinkin videokohtaisia tilauksia, kun mietin, millaista sisältöä tuotan. Arvostan myös paljon teidän näkemyksiänne, joten kommentoihan alle, millaisia mietteitä nämä tapahtumat sinussa herättävät. Kannattaa myös tsekata muut tekemäni videot.
Nähdään taas seuraavalla kerralla. Moi moi!